Tervetuloa uuden videon paariin. Mansen mörinät 2024, eli taas on vuosi mennyt ja ollaan taas samoilla mestoilla, eli Konesillassa. Ja täällä Mansen mörinöillä on tänä vuonna 60 yritystä mukana, eli aika paljon konealan firmoja, ja täällä käy 15 000 ihmistä, joten porukkaa on ihan kivasti. Konesillalla jälleen koko Mansen mörinöiden paras ruokatarjoilu, eli täällä on palvattua possua, eli ihan kokonaisia palottuja possuja, ja niitä menee täällä paljon. Täällä on porukkaa aivan mielettömästi. Edellisiin vuosiin poiketen, niin koneita on pihassa nyt paljon enemmän kuin esimerkiksi viime vuonna. Täällä on ilmapalloja, sitten täällä näkyy paljon nyt näitä, muillakin on näitä Konesilta pipoja ja lippiksejä ja vaatteita kuin vaan meikäläisellä. Ja vähän kuvattiin noita koneita teille, ja sitten kuvataan myös vähän, jos päästäis taas ajamaan itse. Ja tietenkin otetaan sitten Konesillan Antilta haastattelu tälle videolle. Jees, Mansen mörinät 2024, hyvä meininki täällä on, lähdetään katsomaan. No niin, mä satuin havaittamaan täällä vapaan koneen. Täällähän saa kokeilla näitä koneita ihan itekseen. Ehkä vähän sillä henkilökunnan ohjauksessa, mutta kuitenkin itekseen. Mulla ei tässä nyt henkilökuntaa apuna, mutta lähdetään kokeilemaan taas. Vuosi on taas mennyt. Viimeksi on kokeiltu viime konepäivillä, viime Mansen mörinöillä. Eli taas vuosi sitten. Osaamista on ihan tasan nolla, ei mitään. Mitään ei osata. Katsotaan, saadaanko tätä edes liikkeen. Ja täällä näitä näkyy näitä, täällä Konesillassa näitä koneita, millä saa kokeilla. Muistaakseni tää alkoi niin, että tää turvavipu piti laittaa alas. Oho, nyt nousi kierrokset. Käytti kierroksia alas. Sitten, oliko eteen? Joo, tuolla pyörii toi tela. Joo, ja sitten kokeillaan tuolta. Noin joo, kyllä. Noin pelaa niinku pitääkin. Ja noista pystyy jaloillakin painamaan. Sitten Yes. Mikä mä saan kauemmin? Mikä tää on? Kallistus. Niin se on toi Enkoni on tuolla. Enkoni on tuo. Sitten taaksepäin mä voisin mennä. Mä haluaisin ton auran tuolta niinku ylös. Täällähän on toinenkin kepakko. Okei. Okay. Nyt kääntyy niinku kone. Tällä vasemmalla kepillä ja sitten täältä tällä oikealla kautta Enkonia. Hohohoho. Kyllä. Nyt tää vaatis vähän kuplaliikettä. Tää on vähän vaikee, kun on kännykkäni.
ota lisäportti käyttöön. Se sana. Mä en tiedä mikä on lisäportti. Otetaanpas tuolta korkealta. Hienosti. Sitten näillä voitais mennä vähän taaksepäin. Se on tuo aura on nyt tuolla niin kuin ongelma, kun toi... Joo, täältä. Eli täällä on tällainen viku, mistä ton saa niin kuin pois. Vähän ylemmästi päästään liikkumaankin, kun työnnetään näistä eteen. Sitten otetaan tuolta kaukaa. Oho. Otan lisäportti käyttöön. Varmaan vähän liikaa nyt tuli tohon. Tää kauhaala. Pyydetään tuolta eteen. Tää se vaan poikakin. 8-vuotiaana ajaa kaivinkonetta. Täytyy olla kyllä ylpeä. Ylpeä pojasta. Ei oo helppoa toi, kun tolleen kerran vuodessa kokeilee. Ja tää on tämmönen U565 kupota. Se on toisiksi isoin, mitä täällä on. Paremminhan toi poika näköjään osaa kuin meikäläinen itse. Iso kauha, 1,6 lukee tossa. Mitähän se, onkohan se 1,6 kuutioa vai tonnia vai? Se olisi mielenkiintoinen tietää. Valittiin tästä tämmönen satunnaisesti täältä pitkästä rivistä tämmönen kattia. Että jos tämmöstä nyt lähtisi niin kuin ihminen ostamaan, niin mitä tämmönen maksaa? 2013 79,500 ALV0. Ja ovi toimii tälleen, että tää niinku käytännössäkin pikkurillillä liikkuu. Ja isot rautatelat ja sieltä kiinni. Vitsi nää penkit, joo, on tosi pitkä tää jousto näissä penkeissä. Ihan mielet, joku 10 senttiä. No ihan samanlaillahan täälläkin on. Savva vasemmalla ja savva oikealla. Oho, siinäkin kauan. Ja täällä on sitten kans täälläkin tää tela ja nääkin on ihan samanlaista. Tätä ei saa käyntiin tuolla avaimeen paikallaan. Tuolla on vepasto taitaa olla tuo. Eeperi, joo, se on vepasto. Eeperi.
No entäs sitten tämmönen kauhakuormainen? Kupotamerkkinen. 22 vuosimallinen. 49 900. Okei. Okay. Tää on aika niinku... Toi on varmaan jarru ja toi lienee kaasu. Urakkanupilla ratti. Selkeä mittaristo. Ja täältäkin löytyy joustikki, jolla sitten ohjataan tuota. Kato, täällä on ilmastointi. Oho. Joo, tää on vähän niinku traktorimainen, vaan joustikki. Lisää. Hieno. Tuossa kun aiemmin mietittiin tota 1,6, että onko se kuutiota vai tonnia. Se ei ole itse asiassa kumpikaan, vaan se on ton kauhan leveys. Eli tän leveys täällä on 1,6 metriä. Eli leveys on se oleellinen asia. Ja tääkään ei ole Enconi, vaan tää on kilpailija indeksaattori. Ruotsalainen Enconin kilpailija. Mutta sama pyörittely funktio silläkin on kuin Enconilla. Noita on eri valmistajia noita. Se vaatii jo pikkusen muuten tarkkuutta. Sinne meni. Tämä muuten vaatii tarkkuutta. Saa olla jo ihan hyvä kun konekuski tohon. Kupotan U10-vitone. Näissä lapset aina jostain löytää ton töötin, kun täällä kuuluu aina tööttäilyjä. Siellä täällä pihassa lapset tööttäilyä. Niin mistäs tällaisessa oikein toi töötti nyt sitten löytyy? Olisiko se toi nappi? Sehän se on. Kyllä voin sanoa, että no näin läheltä ikinä ennen nähnyt kaivinkoneen moottoria. Hyvä, sinne varmaan saadaan. Tuolla on varmaan hydrauliikkapumppu, oisko? En ole näin läheltä nähnyt koskaan. Siinä on laturi. Siinä on jonkunlainen pumppu ja tuolla on hihna. Fuel filteri. Siinä on jäähdytin. Tää on ihan pränikkä. Tää on ihan uusi. Onko tää ihan uusi? Käydään katsomassa. Ei voi vuosimaan. L-laapuutelin on mukaan. 89 000. Hinta varusteella 121 000. Ja nythän me opittiin, että toi luku tuolla tarkoittaa kauhan leveyttä. Eli siinä on 1,400 1,4 leveä kauha. Ja tässä on Enconi. Täällä on sitten ihan varaosia. Konesilla Antti, moro. Terve. Täällä me taas tavat. Taas vuoden välillä. Niin. Vuosi on taas mennyt. Kyllä. Ja olette taas myynyt koneet. Joo, kyllä me se 600 koneita taas myyttiin tässä. 600? Joo. Se on kyllä komea määrä. On siihen tekemistä kyllä siihen 600. Niin siis, tulee. Meillä ainakin IT-alalla niin nyt on ollut hirveän vaikea ajat, että nuorempia koodareita on YT-neuvotteluisten piirissä ja näin poispäin. Ja lomautettuna, mutta vaikeat ajat on varmaan vähän jokaisella, varmaan teilläkin ollut. Joo, kyllä se, tämä maailmantilanne kyllä kulminoittuu kyllä ihan joka paikka ja rakennusala on ahdingossa, niin se näkyy kyllä, mutta
Se on, meillä on niin laaja tämä meidän konetarjonta, että sitä on aina jollekin on jotakin ja sen takia se meidän, niin. Meidän niin kauppa pysyy jonkinnäköisellä tasolla. Ja, joo. Ja meidän ei tuo se, että vanhoja asiakkaita on se 65% vuoden kaupoista, niin joo. Ei se vaikuttaa, mutta torjunta voitto, sanotaan nyt. Joo, joo. Ja tota, toi, et rakennusalahan on ollut nyt ihan aika huonossa tilassa, niin se niinku liittyy niin se liittyy teihinkin tietysti jollain tavalla, että koneita myy. Tietyt koneen mallit, koneen luokat, koot, niin on semmoisia, että ei liiku mihinkään. Joo. Mutta se on semmoinen asia, että taantuman jälkeen tulee nousukausi ja sitten se tavara niin. Liikkuu taas. No meidän alalla puhutaan, että syksyllä pitäisi alkaa meneen taas kyllä, sitten paremmin. Se varmaan ihan totta on. Joo. Miten se Helsingin konttori? Se on nyt ollut jonkun vuoden. Joo, Tuusula on ollut periaatteessa, onko se nyt kolmas vai neljäs vuosi. Niin, vaikka tuntuu, että se tuntuu, että se justiin avattiin. Aika menee niin älyttömän nopeasti. Onko siellä ollut myyntiä kuitenkin? Joo, kyllä sillä tapahtuu. Tokihan me myyvään ristiin edelleenkin, että mä myyn Kärsämäeltä Tuusula koneita ja päinvastoin, että ei se sillä lailla ole, mutta että yksi myyjä siellä on, joka sitä niin pääsäännössä tekee. Joo. Niin päämyynti on varmaan Kärsämäellä kuitenkin joo, edelleen. Kyllä se näin on, että sieltä se suurin määrä koneita lähtee. Joo. Se on siihen niin kulminoitunut se homma, sitten, että se on sieltä lähtenytkin. Mutta että kyllä tällä Pirkanmaallakin tosi paljon tehdään kauppaa. Joo. Ja eteenpäin on mun mielestä menty, niin kuin sanoin tuossa sulle aiemminkin jo tuossa, kun syötiin possua taas. Muuten jälleen kerran taas Mansenmörinöiden paras ruoka. Se on varmaa. Niin tota, eteenpäin on menty, että näkyy niin kuin ihmisellä nyt näitä konesillan vaatteita, pipoja ja lippiksiä ja tällaisia. Et silloin kun me aloitettiin sun kanssa näitä hommia, niin mä olin suurin piirtein tyyli ainut, jolla oli. Ja joo. Nyt niitä näkyy jo ihan niin kuin mukavasti. Niin, kyllä joo, ja se varmaan on sitten semmoinen, että sitten kun se on tunnetumpi vielä, niin sitähän pidetään niin kuin ihan senkin takia. Joo, kyllä. Ja tämä niin kuin jokinnäköinen brändi on tämä konesillakin. Joo. Ja koneita on aivan pirusti tuolla pihassa, joo. Varmaan enemmän kuin pitkiin aikoihin. Joo, nyt on niin kuin ennätysvuosi, että nyt ollaan tarjontaa 300 konetta on pihalla. Että 300 niin 300 konetta on nyt pihalla. Aivan hirviä määrä. Tämä on siinä varaa valita. Aivan hirviä määrä. Aivan mahtava. Aivan mahtava. Mutta koneita pitää olla, jos mennään myy. Niin. Ei kärsisi kyllä paljon myy. Niin. Se ei tuota euroa kakkaan. Joo. Se, mikä täällä aina pistää silmään täällä konesilolla, kun vertaa niin kuin vaikka omaan talliin, niin täällä on niin kuin hirveän siistit nämä joo. Tilat. Että tota... Meillä on, niin kuin, se on todella tärkeää meille, että tilat on siistit ja huoltomiehet pitää huolen, että huoltotilat on siistit. Se on meidän käyntikortti, meidän asiakkaat käy niin. Paljon tuolla tilossa, niin, tuota, niin pitää olla ja tehdä uusia kuvotia. Niin. Niin ei niihin voi likaisilla halata. Niin. Niin. Se on vaan niin kuin mahtaa, että pitää olla. Mutta... Mun mielestä yritys on paljon sen oloinen, miltä se sisältä näyttää. Joo. Jos on siisti sisältä, niin se ottaa kaikki muutkin asiat kunnolla. Joo. Näin se menee. Ja asiakkaat tykkää ja sen takia ne luottaa meihin ja pystytään tekemään sitä kauppaa niin kuin paljon joo. Enemmänkin. Yksi uutuus tänä vuonna kanssa teillä on noi suokoneet. No onks mä tota oikeassa, että se liittyy vähän siihen viime vuoden uutuuteen, eli siihen, että te vaihdatte niitä alustoja? Joo, kyllä. Nyt on uutuutena ehkä mitä viime vuonna ei ollut, nyt on nämä 8 tonnin kone. Eli viime vuonna oli 14 tonnin kone, nyt on myös 8 tonnin kone. Niin, eli vähän pienempiä joo, saa kans. Joo, ne on otettu hyvin vastaan, niitä on nyt on ympäri Suomia myyty. Joo. Mä näin jotain promokuvia jostain niistä, niin niissä on niinku ihan pirun leveet, semmoiset kumitelat. Joo, niissä oli, nyt niissä on 700 rautatelat alla. Okei. Okay, ja se on levitetty ja korotettu. Että sitähän ei mikään tehas tee tällä hetkellä niin kuin niin. Edes toimitus. Niin. Tätä on ihan konesiltaspesiaali. Niin, niin. Se on kyllä hieno. Joo. Se on kyllä todella hieno. Tämmöisinä aikoina niistä ideoita vaan tulee ja niitä pitää toteuttaa. Niin, kyllä. Ei tää muuten etenetä. Kyllä. Mites tota, nyt on lauantai. Oliko hyvin porukkaa eilen? Mites tänään? Joo, eilen oli... Semmoinen 1000 ihmistä kävi eilen ja tänään ei varmaan, no nyt on, tuolla oli 3 possua, niin tuossa just kuulin, että 3 possu on viimeisiä vetelee siellä. Joo. Makkaroita rupesi ja totta jo essi, että kyllä varmaan. No niin. 1500 ihmistä tänäänkin käy jo enemmänkin. Eli paljastettakoon tässä nyt siis, että tuommoinen 6 possua on niin kuin
konesillan Mansenmörinöitten. Uusi possua kaiken kaikkiaan on syöty täällä porukan kanssa. Ja sehän on se, mikä vaikka tässä aina tulee kaikkia uutta ja vaihtuu asioita, niin palvattu possu konesillalla pysyy. Joo, ei se siitä lähe kulumallakaan, ja sekin on semmoinen tavaramerkki. Niin se on. Se ei sitä voi. Mä luulen, että jos me otettaisiin se pois tosta, niin mä en tiedä minkälainen hulapala on. Niin, ja oli todella hyvä. Kiitoksia vaan kovasti. Ja meidän yhteistyöhän jatkuu tietenkin kanssa. Kyllä. Ei, mikä on siinä Jes. Hyviä mörinöitä sulle, Antti. Kiitos paljon. Kiitos.